onks nää miten nopeita, kun mä en oo... Voisko se olla valmis? No nyt mä oon kyllä, et ei liirumalla arvo. Nyt oli, ei, ensin oli. No nyt kun se lopetti tän, voisko se olla valmis? Mä sanoisin, että se on valmis. Tällä hetkellä mä oon kyllä, että ei liirumalla arvo. Hei nyt ihan oikeesti, Ville. Vähän skarppia.